U21 päävalmentaja Mika Lehko, sua. Sä aloitit vuoden alussa nyt nuorten päävalmentaja, niin miten on vuosi mennyt? Joo, erittäin hyvin. Että, tietysti en ole ikinä aikaisemmin ollut niin kuin maajoukkojen päävalmentaja, niin totta kai se on ollut omalla tavallaan alussa varsinkin vähän opettelua siihen, että ei, coachit ei kokoontunutkaan joka päivä aamulla aikaisin niin kuin toimistolle niin kuin valmistelemaan tai hoitamaan treenejä ja seuraavaa peliä ja viikkoa ja seuraavia viikkoja ja strategioita. Ja, että tiimi on vähän niin kuin siellä sun täällä ja enemmän Teamsissa tai soittoja ja osaa ehkä itkaan, voi niin paljon häiritä, kun he ovat niin kuin rekrytoitu pelkästään meidän leireille. Ja niin on siinä aikamoinen niin kuin semmoinen arjen ero kyllä. Ja sitten totta kai myöskin sen pelaajien suhteen aina valmentajan niin kuin paras paikka on siellä kentällä. Kivoin, ainakin itse viihdyn siellä parhaiten, niin meillä on kuitenkin aika sitten vähän niitä tapahtumia kentällä kuin ehkä semmoinen niin kuin viitisen leiriä vuodessa pelaajan kanssa. Et on siinä aika totuttelemista ollut alus, mutta tietysti nyt tässä on semmoinen 8 tai 9 kuukautta takana, niin omalla tavallaan jonkin verran ehkä tottunut ja adaptoitunut siihen ja paljon myöskin hyviä puolia niissä löytyy sitten, kuten että saa olla niin kuin erilaisten niin kuin valmentajan kanssa paljon tekemistä palloliiton sisällä ja näkee seuroihin tai pystyy menemään eri seuroihin seuraamaan niin kuin treenejä, on päässyt katsomaan palavereita, kun pitävät pelaajille ja niin tuollaista toimintaahan sitten ei niin kuin näe, kun olet kilpailemassa niin kuin heidän kanssaan ja nyt kun mä en ole kilpailija, niin mulla on niin kuin hyvinkin ovet ollut auki moneen paikkaan ja ollut mielenkiintoisia keskustelua ja mielenkiintoista tutustua erilaisiin toimintoihin. Ja sitten tietysti se ryhmä pelaajia, ketä on tässä mukana niin 21, niin nehän on niin kuin parhaassa iässä. Ne on vielä nuoria, elämä edessä, niin sanotusti jalkapalloelämä just alkanut ehkä sen, tai sitten ei olisi vielä kunnolla alkanut siinä kynnyksellä. Ja ne on nuoria, ne palautuu nopeasti niin kuin peleistä, treeneistä, niiden kanssa voi vähän enemmän jopa treenata ja ne on erittäin motivoituneita, koska niin kuin sanottu elämä edessä, niin on, se, ne on huippuhetkiä kyllä ne tapahtumat, sit, kun heitä saa coachata, että kyllä seurajoukkuessa aina löytyy sitten muutamia semmoisia perässä vedettäviä ja erilaisista syistä ja nyt mä en puhu pelkästään omasta kokemuksesta, vaan tätä voi vetää ihan maailman huipulle asti, että aina niistä löytyy sieltä seuraajoukkueen tasolta niitä rimanalittajia ja muuta, mutta kyllä en ole kyllä löytänyt yhtään sellaista vielä tästä meidän joukkueesta, että kaikki on niin kuin erittäin motivoituneet aina näistä maajoukkueen tapahtumista, niin nämä on niin kuin valmentajallekin ihan superhienoja tapahtumia. Teillä on tosiaan yksi valmistava ottelu vielä ennen varsinaista karsintaurakkaa, niin mitä sä haluat nähdä siinä Islanti-ottelussa ja mitä asioita niin kuin terävöittää vielä tai mitä siitä haetaan vielä? No yksi on aina voittaminen. Et siitä ei kannata aliarvioida niin kuin ikinä. Et kyllä me halutaan kilpailla ja me halutaan saada siitä niin kuin voitto. Nyt viime leirillä ei tullut voittoja. Puolaa ja Slovenia vastaan molemmat vieraissa heidän kotipeleissä, niin on tärkeää nyt, kun me mennään kotiin pelaamaan Turkuun, ja että myöskin me saadaan siitä tulos. Et se on yksi asia, niin kuin aina. Ja vaikka siitä ei ole pisteitä jaossa meidän niin kuin lohkoon, mutta silti. Ja koska se myöskin antaa totta kai niin kuin pienen itseluottamuksen ruiskeen pelaajille, että niin kuin hommat on hyvin omissa näpeissä. Ja sitten on löydettävä semmoinen hyvä balanssi siihen, että kuinka monta minuuttia kukin pelaa. Ja että me sovitetaan se tai sopeudutaan meidän rasitus siinä pelissä ja koko viikolla sitä Sveitsi-peliä kohti, koska onhan totta kai se on se, niin kuin se minkä takia leirille nyt ollaan kokoonnuttu, että se Sveitsi-peli, että Islanti-peli palvelee sitä ja kun voitetaan Islanti, se myöskin palvelee sitä Sveitsi-peliä, se voitto itsessään, mutta joo, että löydetään semmoinen balanssi niin kuin siihen rasitukseen ja kolmas on semmoinen, että mitä me niin kuin pystytään jo treenaamaan ennen Islanti-peliä, Islanti-pelissä, mitkä olisi niin kuin toisteisia asioita Sveitsi-peliin kuitenkin paljastamatta meitä niin kuin Sveitsille, jolloin me aiheuttaa niille ehkä vähän niin kuin lisätuskaa niin kuin analysoinnin suhteen, että niiden niin kuin strategian valinnat ei ole niin helppoja. Ja tässä on niitä palasia ehkä isossa kuvassa, mistä tässä nyt niin kuin on kysymys ensi viikolla ja noista ne isossa kuvassa koostuu. Miten jos puhutaan pelaajapolusta niin kuin A-maajoukkueeseen, niin kuinka
kuinka yhtenevät pelifilosofiat teillä on nyt huuhkajan ja pikkuhuuhkajan kanssa? Että paljon tätä on mietitty nyt sun aikana, että pelaajapolku olisi sinne miehiin asti? Niin, no peli tavallisesti ei mitään yhtenäisyyttä, että totta kai meillä on samat säännöt, FIFAn antamat säännöt tässä pelissä ja niin poispäin, että totta kai sieltä löytyy niin kuin, hakemalla niin kuin samanlaisia asioita, mutta ei niin, että me oltaisiin jotenkin sovittu, että näin tehdään niin kuin yhdessä, vaan kyllä Rive sitten ja minä ollaan aika, tai todella itsenäisesti niin kuin hoidetaan omia joukkueita ja oman joukkueen pelitapaa, mutta toki keskustellaan, miten he niin kuin ratkaisevat ongelmia, miten me ratkaistaan ongelmia ja sitten ehkä voidaan niin kuin sillä tavalla omalla tavallaan napata toiselta jotain omaan niin kuin tapaan toimia, omaan pelitapaan ja pelikirjaan, mutta ei niin, että oltaisiin niin kuin kategorisesti sovittu asioista, että näin me puolustetaan boksia tai jotain sellaista. No, pudotetaan tähän loppuun vielä tuohon Sveitsi-otteluun. Ennakkohan se on varmasti kovimpia tuossa karsintalohkossa, niin mitä sä odotat Sveitsiltä? Valmentaja vaihtui siellä. Joo, siellä tosiaan vaihtui valmentaja ja heillä on mielenkiintoinen ryhmä kasassa. Siellä on muutamia pelaajia, jotka on pelannut jo edellisessä karsinoissa niin kuin avauskokoonpanossa, ollut kapteeni jo edellisissä karsinoissa, jotka pääsivät myöskin EM-lopputurnaukseen Romania, Georgiassa, ja olin itse asiassa katsomassa niitä pelejä, näin Sveitsinkin pelaamaan ja näitäkin pelaajia siellä jo siellä on niin kuin, siellä on muutamia niin kuin huipputason pelaajia, mutta sitten siellä on myöskin semmoisia aika keskivertopelaajia. Ja siellä on aika semmoinen, voisiko sanoa, epätasainen ryhmä tulossa niin kuin, ja näin. Ja sitten kun valmentaja vaihtuu, hänellä on niin kuin nolla peliä sit alla ennen kuin me kohdataan keskenään. Ja ei ole ihan helppo arvata, että millaisella niin kuin kokoonpanolla siellä tullaan lähinnä niin kuin peliryhmityksen niin kuin, ja millainen strategia he ovat luoneet meitä vastaan tähän hänen ekaan peliin. Ja, että totta kai me tutkitaan niin paljon taustatietoja kuin pystytään. Eihän hänkään ole niin kuin pystymetsästä tullut, vaan on ollut joukkueessa apuvalmentajana ja päävalmentajana. Totta kai niitä on sitten niin kuin seurattu, että millaisia pelistrategioita siellä on, missä hän on ollut mukana, koska sieltähän se varmastikin kumpuaa se, että mitä hän tuo meitä vastaan. Ja tätä kautta sitten tietysti jonkunnäköinen strategia luodaan sitä peliä kohti, mutta korostan edelleenkin, että siinä rinnalla niin kuin vahvasti niitä meidän niin kuin periaatteita, prinsiippejä viedään eteenpäin tarkemmaksi ja syvemmälle, jotta myöskin niitä näkyy siellä pelissä. Mutta Sveitsi on, niin kuin sanoit, varmasti tämä lohko on niin kuin yksi ennakkosuosikeista, ja kahdet edelliset U21-karsinat menestyksekkäästi hoitanut itsensä lopputurnaukseen. Ja, et heillä on hyvä putki, jota he haluavat varmasti jatkaa tässä, ja meidän tähtipelaaja siellä, kymppipaikan pelaaja siirtyi, oliko nyt eilen, Ranskan pääsarjaan Rennesiin, ja teki. En tiedä, oliko 15 miljoonaa siirto vai mitä oli, mutta niin kuin tällaisista pelaajista ne parhaat pelaajat on koostunut. Nuorissa on aika vaikea päästä itse kisoihin, että se on lohko voittaja ja sitten parhaat lohko kakkoset karsii vielä. Niin miten realistisena sä näet, että pikkuhuhkajat vois tuosta kairaa itsensä kisoihin? Kyllä valmentaja pitää unohtaa tuo sana realistisuus mun mielestä, että meillä ei ole mitään muuta tavoitetta kuin mennä sitä kohti. Suomi on kerran ollut U21-lopputurnauksessa ja Rive Kanerva on joukkueensa aikanaan sinne vienyt. Siitä on jo, en tiedä, 15 vuotta about aikaa. Olisihan se aika päästä sinne uudestaan. Ja Malinen oli hyvin lähellä jo viime vuonna. Et viimeisessä karsintapelissä niin U21 oli mahdollisuus voittamalla niin kuin jatkaa ainakin sitä mahdollisuutta päästä vähintään kakkoseksi, ehkä jopa lohko ykköseksi. Voi olla, että oli lohko kakkosesta silloin kysymys, mutta hyvin lähellä kuitenkin viimeisessä pelissä mahdollisuus, se oli jo varmasti, olisiko sitten ollut historian itse asiassa toiseksi lähin U21 niin kuin karsinta, ja tietysti meidän pitää siitä yrittää parantaa, ei meillä mitään muuta tavoitetta voi olla. Ja unohdetaan realismi, mennään tulta kohti. Tsemppiä tuohon Islanti-otteluun ja varsinkin karsintaurakkaan, ja kiitos tästä. Kiitos.